Assman, you're back! What? Your back is Oh, Assman. made out of ass. Please don't go, Assman. Jessica. Läppäs. You're an ass. Mitä se menit taas tekemään? I'm fucking high. Mitä vittua on päivän päällä? Mitä vittua tapahtuu? Tässä juoksuna. Mitä vittua? Anta. Mitä vittua? Mihin tässä pitää niinku alkuunsa mennä? On se kuninkaan juttu se. No joo. Idydy. Latauksesta kännykän ja nyt mä rupeen Sir katsomaan Assman. walkthroughta. Mikäköhän tää hahmon nimi oli? Havk. Mm. Kyllä mä tätä, tai siis se ei ollut se kräkätty. Ei ollut vittu. Ei ollut mikään häksätty rommi, mutta pelasin joskus aikoinaan tätä sellainen soolona, ja sit mä huomasin, että onpas vaikeet. Ja sitten Oli vaikea. yksin pelinä se tuntui siltä, että... Mutta entä ehkä kolmin pelillä tää on varmaan helpompaa. No joo. Ei nää komputaan. Ei saa oikein. Joo, ei todellakaan osaa. Pelasin mun veljen kanssa tätä 3 pelin. Pelattiin joskus. Ai sullakin on 2 veljeä. Joo. Voi Keskimmäinen. Middle bro. Mä oon se vanhin niistä. Sä vedät viisauksia niille sitten. Joo. Joo. Mä oon se Vice Druid, kato. Niin, kyllä. Tää on Secret of Manakis. Bro. Siis tällähän Penaa ja Druidikin pelaa sitä Talesia, että mä vaan niinku kävelen siinä ja sitten vaan tulee mukaan kombattiin. No, mutta kyllä se mä en oikein, siinä ei yhtään fiilistä sillä, että se pelaa. Tai se okei, joo, sä oot kombatissa, mutta en sellainen oikein maista. En mä kyllä Talesin kombatiskaan, mä en hirveästi tykkää sellaista. Action combat, no tääkin action combat.
Niin on, mutta siis tässä ei mennä sellainen niinku taisteluruutu on kuitenkaan. Se on no se taisteluruutu. Ja ainakin jos mennään taisteluruutuun, niin sitten vittu antakais vuoropohjainen kombatti. Siis nyt en mä kyllä tykkää, että taisteluruutu on aika perseestä. Millainen tässä muuten olikaan se Battlers? Samanlainen vissiin kuin siinä Secret of Manassa. Joo, on. No olisit jutellut niitten äijien kanssa, ketkä oli siellä. Niin. Myös nää messissä. Ja siinä on myös. Päästään ihan. Kukaan teistä ei varmaan kattonut Alveissa niin Philadelphia. Ei. Alveissa on Philadelphia. Mikä se on? Semmonen komedia-sarja. Ei sano mitään kyllä. Siinä on semmonen kuin Trash Man. Danny DeVito. On siinä semmonen. Okei. Tai se on vähän niinku vapaa painijana siinä ja sit se niinku keksii semmonen persoonan kuin Trash Man. Sit se tulee niinku roskiksen kanssa sinne areenalle ja sitten heittää niinku roskaa ympäri sitä stagea, tietsä. Ja sit se alkaa syömään niitä jätteitä. Se on I'm the Trash Man! Muistan, että jossain Ysäreiden alkupuolella sai oli joku rölli-elokuva, missä oli roskaajia ja roskansyöjä. Se siis mun mielestä se oli pelottava se elokuva. Ja sen mä oon aina jostain syystä skidinä pelannut röllisarjaa muutenkin. Tai ajatellut, että se on semmonen creepy shitti. Sisko joskus pelkäs vissiin rölliä skidin. Joo, siinä on jotain spookia. Eikö jossakin episodissa rölli veti kännit ja veti sitä jotain naista turpaavia siinä? Se oli kyllä se vetelee jotain aineita kyllä se on. Se veti jotain Jack and Day Danielsia siinä fucking episodissa. Se on vanha. Old school. No niinku mökyööriä, mutta se on oikeesti ukko pitää viinaa tai viskiä lastenohjelmassa ja sitten pitää pistää naista turpaan VTF. Joo. Siinä oli sellainen niinku opetusta älkää pojat tulko tällaisiksi aviomiehiksi isoin. Niin sehän on se, että mikä se rölli on, että ei se oikeesti ole peikko ollenkaan, vaan se on joku takametsässä asuva spurku. Niin. Se on niin spurku, että sitä sanotaan peikoksi. Niin. Ihan oikeella on mestari, jos sun pitää. Alright, joo. Tai siis niinku se on ulkona ne alas. Varmaan joo, pitää varmaan ulos mennä. Tossa sä näet ton blondin tuolla oikealla ikkunassa. Se on se, missä pitää mennä. Eiks ylhäällä ollut semmonen... Eiks tosta pääse siitä oikealta? Siitä? Ei pääse oikein. No sit varmaan sisälle siitä. Varmaan ylhäältä sisälle ja sit sieltä just näin. Joo, varmaan tuolla oli nuo rappuset tuolla ylhäällä, jotka meni tonne oikein. Eli meet siitä ylös oikealle, alas. Vasen alas. Sitten oikealla on rappuset ylös. Siitä niin, ja sitten varmaan siitä alas. Sitten me varmaan ne.
No, blondi. Yeah. Meni läpi tosta seinästä osittain se äijä. Mihin perseeseen se nyt lähti? Fuck man. Mulla olisi tietokone käytössä, niin tää menisi paljon nopeammin. Mä en voi käyttää tietokonetta, kun se on parsiksi. Ai niin joo. Alas kellariin. Niinku se menet sinne kasteleen sisälle, sit siellä on rappustit, jotka menee alas. Ja sit siellä se on niinku vähän niinku keskellä kellarissa, varmaan siitä alas. Varmaan tonne oikealle. Se on niinku kasten keskellä kuitenkin. Mutta niinku kellari. Kyllä, ja ehkä siitä ylös. Sinne, niin, ylös. Sitten varmaan toi joko vasen ovi tai oikea ovi. Joo, sinne kellariin. Ei se ollutkaan tuo. Me alas, tosta pääsee varmaan alas. Vaikka tosta toi matto, niin tosta saattaa päästä vielä enemmän alas. Mutta ei se olekaan matto. Se on Pöytä. Ai jaa. No emme sit saa mitään selvästi. Se on pöytä. Onkohan se eri paikka, se saattaisi olla. No siis mä katsoin kun tää käveli sinne, että se on vähän vaikea muistaa no vielä mitä. Ei sitä. No siellä on joku akka, mutta olis vai? Ei se oo, sun pitää se sama mies hakea hollilta. Se on ne, se isot ovet, jos oli ne 2 vartijaa, niin siitä sun läpi. Niin, okei, ei siis. Siitä menet vasemmalle sitten, kun sä tulet siitä vasemmalle siitä sinne. Ai ei nussi sitä. Niin se työnsi sitä sinne. Ei. Alas vaan. Sitten se on kai siitä sinne. Ne oli kai edessä viimeksi noin vartijat, nyt ne ei oo. Toi enkeli statue on se viimeistä. Dracula. Hey, stop! Persemies. Destroy Assman, kill Assman. Älä nyt hävii sit. No mitä vittu, mistä sä äsken? Älä tosta. Sä voit tehdä superliikkeen just tää napista. Mistähän se on? Oh shit. Olisiko pitänyt seivata? Ei se antanut seivaa sen. Niin. Siinä on
Siinä on noobiesi. En mä tiedä, kontrolleika alku. Ei tää mitään superiskua ainakaan pysty tekemään. Kyllä se on pitäis. No mistähän se ne tekee? Se damage tuli niinku myöhemmin. Toi Isabella on vissiin se, niinku mikä muuttuu semmoseksi Führeriksi. Eikö se muutu semmoseksi medusaksi? No en mä muista jo. Tässä on niin Niin en mä tiedä muuta, onko se muutettu siinä pelissä. Siinä remakeissa ainakin muuttuu semmoseksi kissaksi. No, siitä on niin pitkä aika kun mä pelasin tätä, niin mä muistan. Laitaanko joku Penalle kuvaa? Ei. Kaista. Mulla on striimi päällä Twitchissä. Pro striimaaja, kun näkyy vittu Windows-alapalkki siellä. Älä nyt, se on ihan itsensä kolaantava ohje. Ei tää paskana muuten tää toimii. Joo, ei se. 2, 4, Ei sitä voi 6. fullscreen. Sitä voi fullscreenia käyttää. Siellä on 8 vittu täpiä alhaalla ja vittu Windows-hakupalkki ja ylhäälläkin valkoinen palkki. Niin. Kyllä. Niin, pystyykö sitä Varsinkin ei parsekin? voi fullscreen. Niin. Eikö sitä voi fullscreenia Pystyykö sitä mitenkään edes muuten niinku No, nauhoittaa? millä sä saat fullscreenin varsinkin? Ei ainakaan alt-enterin. En mä tiedä, kun en mä ikinä ollut muuta kuin hosti. Niin en mäkään ikin testannut sitä, että pystyykö sitä tekemään semmoinen. OBS ei pysty, OBS ei osaa striimata varsinkin, sun on pakko striimata koko fucking ruutu. Se vitun paska ei vaan jostain syystä osaa striimata. No, mut ei se haittaa, jos sä pelaat peliä fullscreen. Niin, ei niin, mutta osaaks tää mennä fullscreeniin kanssa? Siis kun Jornahan ei vittu striimannutkaan parsekin kautta mitään peliä, missä on yli 1000 vittu resoluutio. Mitä helvettiä tapaa? Hei! Tän Super ja Pleikka yksin on ainakin 1200 resoluutio. Siinä on kyllä hyvä peli, by the way. Omasko Se sneak Mona viestin sinun striimissä? Joo, kyllä mä katoin. En mä osaa sitä. Tajusitko mitään siitä? No sen verran, että se on joku kysymys. Matti, tai jotain.